Huomenta vaan, nyt on torstai-aamu kello 9 ja 270 mailia on mittarissa. Kotlannin eteläkärkeä lähestytään 40 mailia on sinne ja vajat 2 vuorokautta tultu, että aika kevyttä ollut. Tosi rauhallista, mutta ei nyt ihan huonoakaan, että kyllä tämä matka on kuitenkin edennyt. Ja hyviä kysymyksiä tullut sinne mulla näistä mun menetelmistä täällä merellä ja nukkumisista. Ja tosiaankin mä nukun tuommoisissa 20 minuutin pätkissä nyt, kun täällä on liikennettä sen verran paljon. Ja sitten välillä ylös ja taas 20 minuuttia unta. Mulla on hälytykset päällä, aishälytykset tietysti, sitten on vielä tutkahälytys päällä ja sitten on vielä tuommoinen aktiivinen tutkaheijasti, joka varoittaa, mikäli liikennettä sattuu tulemaan lähietäisyydelle. Niiden avulla sitten saa tarpeeksi ajoissa varoituksia, jos tarvii, jos jotakin uhkaavaa on. Ja hydrogeneraattori on toiminut ihan unelma hyvin, sillä on tuotettu sähköä todella tehokkaasti. Parhaimmillaan se semmoista 25 amperia on 8-9 lumuvauhdissa syöttänyt tuota virtaa verkkoon. Hyvin menee.